Tymppyselle seuraavaksi. Ravauksella oli 15 minuuttia nopeampi aika. Kiitos paljon. Eduskunta on nyt kiinnostavan valinnan edessä. Me voidaan valita ulkomaiseen osaamiseen teknologiaan perustuva riskienergia, jonka tuotannossa syntyy valtavia määriä ydinjätettä, jonka haitat uraanilouhinnassa ihmisten terveydelle ja ympäristölle on huomattavia, johon liittyy aina pieni, mutta kuitenkin todellinen suuronnettomuuden riski. Ja tämä kaikki sillä, että tavoitellaan ehkä himpun verran halvempaa sähköä. Tai vaihtoehtoisesti me voidaan valita kotimaiseen kestävän energiaan perustuva vaihtoehto, jossa ongelmia ja riskejä ei ulkoisteta joillekin muille kansoille tai tuleville sukupolville pitkälle tulevaisuuteen. Vaihtoehto, jossa luodaan pysyviä työpaikkoja tasaisesti ympäri Suomea. Vaihtoehto, jolla näytetään esimerkkiä tavassa siirtyä vähäpäästöiseen kestävään energiatalouteen koko muulle maailmalle. Ei olekaan yllättävää, että 90 suomalaisesta kannattaa uusiutuvan energian lisäämistä. 2 uutta ydinvoimalaa kannattaa 20 suomalaisesta. Suomen kansa on selvästi kestävän turvallisen energian puolella, toisin kuin tähän asti on näyttänyt eduskunnan enemmistö. Tämä paasi on hyvä muistomerkki ja muistutus siitä, että eduskunta tekee ehkä kaikkien aikojen kauaskantoisinta päätöstä. Ydinjätteet pitäisi pystyä eristämään ihmisistä ja ympäristöstä vähintään 100 000 vuodeksi. Tämän paaden ongelma on se, että tämä ei tule riittämään eikä kestämään. Luonto tulee aikanaan uurtamaan paateen kirjoitetut nimet pois. Tulevat jääkaudet tulee kaatamaan tämän paaden. 100 000 vuoden päästä valitettavasti tämäkään paasi ei riitä muistuttamaan niistä päätöksentekijöistä, jotka tänään on tehnyt päätöksiä tuhansien tulevien sukupolvien puolesta. Tällä paanella pärjätään hyvin vähän aikaa tulevaisuuteen, mutta ydinvoimassa on kyse niin pitkäjänteistä päätöksistä, että edes tämä ei riitä muistuttamaan kaikkia tulevia sukupolvia siitä, että kuinka pitkälle tulevaisuuteen nykyinen eduskunta on todella omilla päätöksillään vaikuttanut. Joo, hyvät ystävät, tässä on vähän tällainen niin kuin hautajaistyyppinen hetki, muistohetki, mutta itse nyt ajattelen, että jotain optimismia pitää olla. Toi tila, mikä tuossa on aika lyhyt, toivottavasti edelleenkin meillä on se mahdollisuus, eduskunnan enemmistö ei ole ainakaan kahden ydinvoimalan takana. Se on realistinen mahdollisuus tällä hetkellä, että voidaan hyväksyä vain yksi. Itse tietysti lähden siitä, että ei hyväksytä yhtään ydinvoimalaa. Nykyhallitus on menossa historiaan sillä, että se on tuomassa 2 todella suuren ydinvoimalan esitystä eduskuntaan. Tämä Vanhasen Kiviniemen ykköshallitus niin on tässä mielessä historiallinen. Ydinjätteiden osalta on selvää, että esimerkiksi Fennovoimalla ei ole ydinvastuulain mukaista suunnitelmaa tällä hetkellä ydinjätteiden loppusijoitukseen. Sillä annetaan 6 vuoden lisäaika, mutta tämä lisäaika on mielestäni varsin teoreettinen, koska Posiva on ilmoittanut, ettei Olkiluotoon ole teknisesti mahdollista rakentaa Fennovoimalle tilaa niiden tuottamien ydinjätteiden loppusijoitukseen. Sillä tavalla tämä hallitus on myös, voisi sanoa, kummallinen, että se on tuonut tämän niin nopealla aikataululla tämän asian käsittelyn eduskuntaan, että hallituksen esityksestä siihen, kun se pitäisi äänestää, on vain 56 päivää, siis ensi torstaihin. Vuonna 2002, kun oli vain 1 ydinvoimalasta kysymys, niin aikaa oli 120 päivää. Näin varsin moni valiokunta, kuten ympäristövaliokunta, ei ole pystynyt käsittelemään monia muita asioita. Muun muassa EU-asiat on jätetty käsittelemättä johtuen tästä ydinvoimahypeistä, mikä nykyhallituksella on. Siitä huolimatta, että Oras Tynkkynen on se nyt ilmastopoliittinen neuvonantaja, niin hallitus on tehnyt näin
ilmastopolitiikankin näkökulmasta kummallisen päätöksen. Lopuksi kun lukee sitä talousvaliokunnan mietintöä, niin siinä aina viitataan ilmasto- ja energiapoliittiseen strategiaan, joka ulottuu vuoteen 2020. Ja nämä 2 ydinvoimalaa, ne alkavat tuottamaan sähköä parhaimmassakin tapauksessa, jos ne eivät kompastu tähän Olkiluoto 3 syndroomaan, niin vasta 2020-luvun loppupuolella. Eli tämä perustelukin on erittäin epälooginen. Tässä toivon mukaan ei makaa monenkaan suomalaisen kansanedustajan nimi tässä paasissa. Ja lopuksi kiitoksia Greenpeacelle, että olette jaksaneet. Tarvitaan yhteiskunnan valtakoneistosta riippumatonta kansalaisjärjestöä, joka jaksaa painaa loppuun saakka. Ja vasta 1. päivä heinäkuuta näihin aikoihin tiedämme, mitä on tapahtunut. Kiitoksia. Todella toivomme, että tähän tulee niin vähän nimiä, että päätös ei torstaina, hallituksen esitys ei mene läpi. Mutta joka tapauksessa nimet tähän kirjoitetaan, se tapahtuu kesän aikana ja kesän jälkeen jatkamme kampanjointia ydinvoimaa vastaan ja esittelemme valmiin muistomerkin. Täällä ollaan nyt eduskunnan käsittelyn ajan ja tänne olemme pyytäneet ihmisiä torstai-aamuna sitten ottamaan vastaan eduskunnan päätöstä, jota siis odotetaan kello 10 alkavassa täysistunnossa. Nyt kansanedustajat aloittavat työnsä, ydinvoiman vastainen työ jatkuu täällä, niin Nuclear Heritage Network pitää tiedotustilaisuutta seuraavaksi tuolla Pikkuparlamentissa. Joo, mä voin sanoa pari sanaa tästä Nuclear Sea Infotalosta. Täällä on siis toinen tiedotustilaisuus alkamassa tuossa eduskunnan kansalaisinfossa kello 12. Tässä siis Itämeren ympäri kiertää nyt kesän 2010 aikana kymmeniä kansainvälisiä aktivisteja, jotka kertoo Itämeren radioaktiivisuudesta ja kuinka Suomen suunnitelmat vaikuttaa tähän. Ja kiertue on alkanut ennen juhannusta Ahvenanmaalta ja viipyy nyt eduskunnan äänestyksen yli Helsingissä, koska Suomi näyttää tässä äärimmäisen huonoa esimerkkiä edes harkitsemalla uusia ydinreaktoreita. Eli kello 12 eduskunnan kansalaisinfossa on siis mahdollisuus suositella näitä kansainvälisiä aktivisteja kiertää Itämeren. Tervetuloa! Aikataulu on tiukka. 50